haluan, meillä on 8 aamu. Mitä? Meillä on vaan 5 minuuttia aikaa äkkiä pukeutumaan. Voi hitsi. No mitä? Mä unohdin mun vaatteet kotiin. En mä nyt ilman niitä koristeita halua mennä. No, mulla on tässä. Okei, tossa mulla on. Mä voin ottaa pienen rosetin. Käy. Niin, ota se toi vihreä. Okei. Mä otan ton. Okei, valmista. Ottaa laukut. Okei, mennään nyt kouluun. Laukku. Voi hitsi. Koululla. Niin jo, mun pitää kysyä yksi juttu. Koska meillä oli edellis se Samis Enkun. Se on tänään. Voi ei. Nyt mulle käy huonosti. Odota, Camilla. Voi ei, mitä me tehdään? Et sä ole lukenut siihen. Mä ainakin luin siihen. Oikeesti. Joo. Kannattaa varoa. Tuolta tulee se Pieru Pelleope. Ei. Voi ei. Täällä löyhkää. Voidaanko mennä jo? Joo, viedään nämä kamat. Tai oikeastaan laukut. Tänään on se Enkun Samis. Niin on ihanaa. Sorry. Hei. Noin. Toivotaan. Mä pidän peukkuja, mun pitää mennä. Moi. Moi. Ai päivä, oppilaat. Tänään on se Enkun sanakoe. Joten tässä on nämä paperit. Siinä. Se on todella helppo. Pitää vain laskea 1000 englanniksi. Puolen tunnin kuluttua. Miten tää menee? Saatte lähteä välkkälle, jotka olette saaneet valmiiksi. Ai moi.
Jack. Eikö ollut helppo koe? Tai oikeastaan Samis. No ei, en mä lukenut. Etkö oikeesti? No, toivottavasti saat sen valmiiksi. Äläpäs häiritse, Jack, Camillaa. Ei, kaikki on pilalla. Laitan tuohon vaikka jotain. Välitunnilla. Miten meni? Ihan hyvin. Entä sulla? Ei yhtään hyvin. Ei vain. No ei, tää on ihan kauhea päivä. Mä oon aina saanut 10, enkä halua mokata tätä lukuvuotta. No seuraavalla kerralla sä et tuu meille yöksi sitten sillä lailla, että niin, on huomenna niin koulupäivä tolleen. Joo, mä tulisin vaikka joskus perjantaina niin koulun jälkeen. Joo. Toivottavasti mä en mokannut. Jatkuu.